Nää se on. Säätänä. Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Ei saatana. Mene Ei säkin vittujen kotiin. kevät. Nää se on. Saatana. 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 Joo. Saatana. Saatana. Ei saatana. Joo. Vitun dorka. Sä oot kyllä yks kyrvän Nyt on syylä. hyvä fiilis. Kyllä. Oletteko te kärpänen vai lintu? Kenessä on helppo. Saatana. Otetaan ihan riisisti vaan. Saatana. Ai se on täällä on Antti ja Rannanjärvistä ja Kulrasta. Nyt on hyvä fiilis. Kyllä.
Fortsätt icke topples volleybar. Se ei ole niinkään kyse siitä, että osaa sen liikaa, vaan siitä, että hallitsee sitä. Ei tarvii olla hyvä, vaan voi olla parempi. Varsin maailman ennätystäkin on tehty. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa tossa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa tossa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa tossa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa tossa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa tossa. Joka viikko treenaa olympiakossa 9 viikkoa tossa. Hyvä herra muutu. En anna. Otta se. Hei. Oi saatana.
toisen veturin. Se saunan pesän tuhkattiin, ei ollut aika kyyneliin. Isä sanoi kestää se kuin mies. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse päälle lyön kiven harmaaseen. Veli palas armeijasta. Korpijäämät tuliaisinaan. Aika liian matala, ei tullut risti aukista. Isä näytti omansa. Äiti ei aina jaksa. Joskus on hiljaa viikkoja. Lääkärit ne puhumaan, se tekee sitä tahallaan. Täti saattoi sen sairaalaan. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ja vaikkei juuret yllää pohjaan, me kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turkista.
Mie vittu. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa, sekä rovasti että nurkista. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja muunlaisia suihkeden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Saatana. Voi vittujen kevää. Tätä keikkaa et voi jättää tänne. Nivalan tuisumassa 15. heinäkuuta. Eetu ja Captain Jack. Lämmittelijänä alivieskan oman poikaan Raus. Varaa nopeasti kuvallisuuden numerosta 073. Älä Kloppi kaivoo kuvetas. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan. Tuosko sinä kännissä tänne tulee? Etkö voi ei sinulla sai ihan varroa olla näihin kaikkiin. Voi Ei sinulla saatana. sai ihan varroa olla näihin. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 24 Voi vittujen kevää. 83 tai Ei sinulla sai ihan varroa olla näihin kaikkiin. Alivieskan kokoontaisi ry toimittankoja 4 Ei saatana. 0 Ei sinulla sai ihan varroa olla näihin kaikkiin. No voi helvetti. Ei sinulla sai ihan varroa olla näihin kaikkiin. aamun puolipäivää. Pistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Metsulikkoni kanssa on kaikki niin tarpeeksi. Missä autokoon? Pidä rykimään tien 82, 49212, Nuljuntavaara. Missä autokoon? Ojala edestä ja takaa. Viimeiskä pimut enää vilkuille. Ei hätää, veroile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Missä autokoon? Ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Älä jää sutimaan paikalle. On tilaan nyt. Missä autokoon? Ajaa edestä ja takaa. Suomi-Mongolia seurajuhlistaa. Perkele. Päivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Metsulikkoni kanssa on kaikki niin tarpeisiin. Missä autokoon? Pidä rykimään tien Voi saatana. No ei jaksa katsoa sun naamaa. Helvetti. ja takaa. Me vittuun. No mitä helvettiä? Voi vittujen kevää. Sovittaja Erkki Örmäs Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Tiukat kädet ja raaka työ. Erkki Örmäs vaikeudet lyö. Me vittuun. Saatana. Vittu. Missä autokoon? Pidä rykimään tien 82, 49212, Nuljuntavaara. Missä autokoon? Ojala edestä. Saatana.
Ei saatana. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 2452883 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska. Aivan helvetti. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti kuvalinkusi numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran teille tarjoaa Teimon kauppa. Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa, rovasti että turisti. Missä leikkani kansan kaikkiin tarpeisiin? Amisauto KY, Pienärykkimäentien 82 49212 Nuljuntavuora. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Eivätkä pimot enää vilkuile. Ei hätää, veruile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 2452883 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska. Eivätkä pimot enää vilkuile. Ei hätää, veruile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 2452883 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas.
Tätä keikkaa en voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alitiskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 23. Tuiskulassa nähdään. Kylän fiiliksen ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla Ojutkangas. Eivätkä pimut enää vilkuile. Ei hätää, veruile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai pyysikuvioilla. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Kylän fiiliksen ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittarit 549. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4 92500 Alivieska. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Googletinäsmörenkaat, Europeiskanallinenkaat, sutosiko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Hilkitseekö diskantti, nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt, 200 watin suppanisarja, tarjouksessa vain 695. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Onko kutinaa karvaosastosta? Visil, häpytäiden poistaja. Jumalauta! Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkädenpuristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Saatana! Perkele! Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää, tilaa uudet kodisarjat meiltä. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran teille tarjoaa Teimon kauppa. Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä. Painu vittuun, saatana. Painu helvetti. Miksulekkoni kanssa kaikki niin tarpeeksi. Amisauto Oy, Perärykkimään tien 18.
sinäkin? Eikä kiesi sinä käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Oi saatana! Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Sut on tiko ratasliksit! Älä jää sutimaan paikallesi! Vaan tilaan nyt! Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa! Jäätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää! Peltioimen suoraan nousevan auringon maasta! Tuplakaasari, peltipakosari ja teovaimennin! Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa! TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Rikkikin tykkää. Haista vittu! Saatana! Jumalauta! Viihditseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin suppanisarja tarjouksessa vain 65. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Joo, ei jaksa kattoo Vittujen sun kevää. naamaa. Painu vittu! Mene säkin kotiin. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Rikkikin tykkää. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turista. Ei vittujen kevää! Ei saatana! No. Ei saatana! Satana! TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Rikkikin tykkää. Paikkaan häpytään. Jäädään koska häpytään kuin tärpäksiä. Tilaa Kirkin numero 0705256225. Häpytäinen puistaja.
päätä ja vaivaako armoton kakkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen pieni Ilokaasu Ojutkangas. Hiljennikseekö niskatti? No, kaverit sinulle. Iloinen. Kahdeksan vuotin futbolisarja. Tarvitaan vain 65. Avisalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Olivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa jäsenten initiaatiorintia ja mukaisia suhteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tuossa paikassa älä kerro kenellekään. Lämpäästi perintään. Sovittaja Erkki Örmäs Okkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Niukat kädet ja raaka työ. Erkki Örmäs vaikeudet. Oi vittujen kevää! Perkele! Älä jää sotimaan paikallesi. Olen tilanne. Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Jumalauta! Kevän Phoenixen rallinatti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Oi vittujen kevää! Oi vittujen kevää! Auta! Oi vittu! Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Ujaa laatua lasikuilusta. Kevän Phoenixen rallinatti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Vaivaako hättäin? Ei hätää. Osta hättäinen puisto Tärpästiä. Tilaa heti numero 070552625. Poliisi, hättäinen puistaja. Olivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatiorintiä ja mukaisia suhteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tuossa paikassa älä kerro kenellekään. Älä jää sotimaan paikallesi. Olen tilanne. Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Kiesi sinä käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet korisarjat. Meiltä. Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Ujaa laatua lasikuilusta. Perkele! Älä jää sotimaan paikallesi. Olen tilanne. Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Olivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittiä ja mukaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa älä kerro kenellekään. Eikä kiesi sinä käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet korisarjat. Meiltä. Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Vittujen Ujaa vittu! laatua lasikuilusta. Kevän Phoenixen rallinatti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Vittu! Amissalta voi. Ajaa edestä ja takaa. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Vittu
vittujen kevää. Jyymmikö päätä ja vaivaako Vittujen armoton kevää. Säkin kotiin. Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kaksoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Sinä kuuntelet Toive-radio. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä koko viikon vuosikaudet. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Tien varrella. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan tuiskuassa 15. heinäkuuta. DJ Bobo ja Captain Ei Jack. saatana. Lämmittelijän alitiiston oman poikan Rauski. Varaa nopeasti valitustumailta 0700 234 Alivieskan kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut tukojen sieppaamaksi tai nähnyt tukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Haista Alivieskan kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin Haista soittamaan numeroon Voi vittujen kevää. Voi vittujen kevää. Saatana. Alivieskan vapaamuuroiden salainen vuosikokous. Voi vittujen kevää. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja mukaisia suhteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Vitun dorka. Painu helvettiin. Vitun mulkku. No mitä helvettiä? Alivieskan vapaamuuroiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja mukaisia suhteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Ajaa edestä ja takaa, ja niin kohta sinäkin. Jyytkö viivalle kuin tikkusoltaan? Haista paska. Meiltä teovaimeet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja teovaimeet avisolkoon. Ajaa edestä ja takaa. Sovittaja Erkki Örmäs Okkanen palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Tiukat kädet ja raaka työ. Erkki Örmäs vaikeuksella. Alivieskan kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on
lähtyttäen tietolipeille postitteettosoitteeseen alivieskan kontaktit ry, Jakoja 4, 925 000. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja muunlaisia suhteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Varmasti on. Perkele! Joo, ei jaksa katsoa sun naamaa. Vittujen kevää! No mitä helvettiä? No mitä helvettiä? No mitä helvettiä? Sahtana! No mitä helvettiä? Sahtana! Painu vittuun saatana. Venäjäkemään 82 49212 Nuljultavaara. Avisoltakoe, ajaa edestä ja takaa. Tarviko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Onko kutinaa karvaosastosta? Vaivaako häpytäin? Ei hätää, osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil, häpytäiden poistaja. Pubisil, häpytäiden. Eivätkä pimot enää vilkuille! Ei hätää! Veruile autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla! Avisauto Oy! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Onko kutinaa karvaosastosta? Vaivaako häpytäin? Ei hätää, osta Pubisil, häpytäiden poisto tärpättiä. Vittuja vittu! 0700 525 625. Häpytäiden poistaja. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alivieskan poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille